kanske senare. En annan sak som man behöver helt väldigt hälsosamma grejer i är den här dricken. Det är från vacker blombukett med tuhovita blommor. Vaikka mä oon niinku paperikemisti, niin en mä osaa näitä origameja hirveän hyvin tehdä, mutta nää on niinku kukkia. Äitienpäivänä ehkä haluaa saada vähän lisää väriä kukkakimppuun. En aio juoda tätä, mitä mulla on tässä pullossa, mutta löytyy varmaan kaikkien kotoa. Katsotaan. Taikakukka, taika-aine. Simsalabim. Wow. Väri vaihtuu. Ahaa. Mäpä itse asiassa aion opettaa noille lapsille koulussa, miten se tehdään. Kanske inte berätta till er det.